Aamujäät. Jokaisena Suomen pelipäivänä. Muista katsoa! Suomen maajoukkueen valmentajalla Timo Lehkosella on varmasti jonkinlainen näkemys siitä, minkälainen on joukkueen kiima tällä hetkellä. Mielenkiintoinen kysymys kyllä. Aika hyvä nimittäin. Nähtävästi pikkasen alkaa aurinko paistaa ja Valko-Venäjä vastassa, niin mennään nyt kiimalla hakea sit voittoa. No kerrotaan nyt kaikille katselijoille tässä välillä, että puhuttiin ihan tästä pelillisestä kiimasta. Entä joukkueen raikkaustaso? Hyvä. Minkälainen vastustaja Valko-Venäjä tänään? Haastava, luisteluvoimainen. Katsotaan nyt, miten ne pärjää meille kiimalle sitten. Tuttu maalivahti maalissa. Torjuu aina Valko-Venäjän tolppien välissä, missä kisoissa sitten ikinä pelaatkaan. Mitkä ovat hänet heikot kohtansa? Siis me nähdään ainoastaan pieni maalivahti ja iso maali siellä. Et meillä on ihan sama, kuka siellä pelaa maalissa. Tänään tehdään kyllä paljon maaleja. Ja tänään tulee jotain kokoonpanon muutoksiakin. Oskar Osalan passi on ainakin leimattu. Entäs mikä se on Juuso Hietasen tilanne? No katsotaan päivä kerrallaan, että kyllä varmaan Juusokin jossain vaiheessa tulee kehiin. Mitä ketjumuutoksia? No, Osala tulee kehiin, niin se tarkoittaa sitä, että Santala huilaa nyt 13 hyökkää ja sitten Lehterä, Tero vai Jori on tuo katsomon puolella. Nähdäänkö tänään paljon taklauksia? Toivottavasti. Tarkista tärkeää, että me tehdään niitä maaleja. Tsemppiä peli. Kiitoksia.